Ja tässä olivat helluntaipäivän tärkeimmät urheilutapahtumat. Hyvää alkavaa viikkoa ja näkemiin. Vakioveikkauskierroksen numero 23, oikea rivi. Risti, 1, 2, 2, 1, risti, 1, risti, risti, 2, 1, 2, 1. Voittoennuste kierroksella 23, kun kupongeista on tarkastettu 93%. 13 oikein ei yhtään kappaletta, 12 oikein 17 kappaletta, 18 558 markkaa. 11 oikein 412 kappaletta, 569 markkaa. 10 oikein 3924 kappaletta, 95 markkaa. Voitot 300 markkaan asti kupongin vastaanottaneelta asiamieheltä ensi torstaista lähtien. Hetken kuluttua 10 uutiset.